Räppäs tunti henki, oi kummallinen sana. Mikä ihme ilmestys, mikä outo mana. Se kiertää mielessä kuin kummitus yössä, mutta sen merkitys jää hämärän syössä. Onko se huumoria, joka naurattaa, vai temppuja, jotka yllättävät ja saavat aikaan draamaa? Kenties se on poliitikon salainen ase, jolla hän voittaa vaalit ja saa kansan nauramaan kippurassa. Mutta kun pohtii tätä sanaa, se katoaa kuin tuhka tuulee. Käsittämätön mystinen kuin unien seireni. Ehkä se on vain sanaleikki, jota emme ymmärrä. Tai ehkä se piilottelee jossain odottaen oikeaa hetkeä. Läppäs tunti henki, sinä arvoitus olet. Kun ne selität itsesi, meidän on turhaa murehtia. Mutta kunnes se päivä koittaa, jäämme ihmettelemään tätä kummallista sanaa, joka ei anna periksi selittämään taas. Se kiertää mielessä kuin kummitus yössä, mutta sen merkitys jää hämärän syössä. On